tosi hyvä fiilis on ja no tosiaan sunnuntaina oli oma matsi, että siitä vielä vähän pitää palautua, mutta tosi hyvillä fiiliksillä ja Jyväskylä on niin hyvä kuin voi olla tälleen tiistaina. No aluksi vähän palauteltiin ja sitten käytiin Slovakian hyökkäämistä läpi, että omaa puolustamista ja muutenkin kiva olla taas maajoukkueen mukana tuossa kentällä ja hyvä pöhinä oli. On se kiva, että voittoi tulee ja lähtee vuosi hyvin käyntiin, että siitä jatketaan mihin siellä jäätiin ja pelkästään voittoja halutaan täältäkin. No totta kai, että päästään sitä omaa pelaamista, puolustusta ja hyökkäystä hiomaan ja sitten muutenkin, että saadaan viettää aikaa yhdessä ja tavallaan se joukkuehenki siitä kasvaa yhä edelleen, varsinkin kun on ollut jonkun verran uusi kasvoja tuolla noin, niin tärkeitä nämä maaottelut kanssa. Aina se viimeisin peli, siitä jää vähän hampaan koloa, ettei saatu siitä voittoa. Vähän revanssin makua ja varmasti niin kuin se antaa meille lisää virtaa, että päästään kaa tänne